Sofia Karpin määräaikainen erottaminen on päättynyt. Teidän pitää hoitaa teidän välit kuntoon nyt, kun Karpi palaa takas. Tästä alteita. Sut oltais takas töihin. Me löydettiin viime yönä nainen murhattuna vanhasta eläinsairaalasta. Tuu kattoo. Mitä helvettiä tää on? Tekijä jätti kuva-arvotuksen. Mä en vaan oo samanlainen kuin sinä. Luotat se Karppiin?